Moikka! Tervetuloa takaisin mun kanavalle. Nyt ystävänpäivän kunniaksi me puhutaan tänään parisuhteista ja siitä, millaista deittailu on läskinä. Ja siis let's face it, kaikille deittailu on jollain tasolla ihan hirveetä. Aina täytyy käydä läpi ihan kauheita tyyppejä ennen kuin tulee edes yksi joku ihan semi-kiinnostava ja silloinkaan se ei välttämättä ihan tykkää susta. Mut silloin kun sä oot läski, niin siinä on niin paljon monia erilaisia liikkuvia osia, mitä niinku ei välttämättä tajuu edes ajatella. Mä oon super pro nettideittailun puolesta. Ja on tosi kiva, että nettideittailu ei ole enää semmoinen niinku nolo ja tosi creepy ja ällöttävä juttu, mitä ihmiset, niinku, jotka ei millään saa ketään muuta, niin ne vaan käyttää sitä. Vaan niinku nettideittailu on ihan normaalia ja se on tosi kätevää. Ja siis ootteko koskaan ollut esim. Lahdessa baarissa? Siellähän niitä hyypiöitä vasta onkin. Mun mielestä nettideittailussa on se kaikista ihaninta, että sun ei tarvitse henkilökohtaisesti niin kuin mennä ja tavata niitä. Mulla ei esim. Ainakaan henkilökohtaisesti ole niin kuin todellakaan aikaa tarkistaa joka ikistä kandidaattia itse ja mennä niin kuin kahville ja maksaa sitä kahvia. Joten se on paljon kätevämpää vaan, niin kuin, että laittaa raksin ruutuun ja sieltä lähtee kaikki persut ja muut urpot niin kuin pois vaan heti. Mä löysin mun nykyisen poikaystävän Tinderistä. Ja niille, jotka sanoo, että Tinderissä ei ole kunnollisia tyyppejä, niin te vaan ette oikeasti katso tarpeeksi. Ei niitä kusipäitä tarvitse deittailla. Mut yksi iso juttu, mikä läskeä mietityttää usein niin nettideittailussa, on se, että täytyykö mun ilmoittaa, että onko mä läski vai en. Koska niin kuin, tosi monet kokee tulevansa niin kuin huijatuiksi. Monet on kertonut mulle kokemuksiakin siitä, että he on jutellut pitkään jonkun ihmisen kanssa, joka on ollut tosi ihana ja mennyt tosi hyvin. Ja sitten kun ne näkee niin kuin, ensimmäistä kertaa luonnossa, niin sitten se toinen osapuoli kokee itsensä jotenkin hirveän huijatuksi ja petetyksi, että helvetti. Sä olitkin läski, miksi nää kertonut? Että tässä on mennyt hyviä resursseja ja aikaa hukkaan tällaiseen ihan turhaan investointiin. Eihän niinku nettiprofiileihinkaan usein laiteta koko kuvaa. Monet sitten kasvokuvat, ei kaikkia välttämättä kasvoista kauhean pyöreitä tai niinku, niistä ei välttämättä niistä selfieistä niinku saa selvää, että minkä kokoinen se ihminen on. Ja tosi monet ottaa ne vielä jollain superimartelevalla tai hoikistavalla sitten filterillä. Ja siis siinä ei ole mitään pahaa. Mä itse laitoin mun Tinder-profiiliin, että mä olen läski. Ja se jotenkin ehkä henkkoht mulle oli niinku easy homma, koska mä avoimesti niinku ilmaisen olevani läski. Ja niinku, mä tiedostan sen ja mä annan niinku sillä ymmärtää, että se ei ole mulle semmonen handicappi. Ja mä en niinku koe sitä negatiivisena asiana, eikä sen mun kumppaninkaan olisi tarkoitus kokea sitä negatiivisena asiana. Mutta sitten tosi monet saattaa sitten ahistua siitä, että pitäisikö mun nyt ilmoittaa, ettei toi toinen hukkaa niin kuin aikansa, eikä joudu diilaamaan sitten sen kanssa, että kun se toinen sitten ns. Pettyy siihen. Mutta se, että sen laittaa sinne profiiliin, että on niin kuin lihava, niin se saattaa myös just karsia sitten niitä urpoja pois, joille se vyötärön ympärys on niin kuin isompi juttu kuin esimerkiksi persoona tai niinku kiinnostuksen kohteet. Mä itse oon biseksuaali tai panseksuaali, en tiedä onko sillä niin hirveästi väliä. Mutta siis pääpointtina, että mä oon siis deitannut naisia myös menneisyydessäni. Siis nykyisyydessänikin oisin voinut deittaa naisia, mutta sattui nyt tommonen mies osumaan niinku kohdalle. Ja yksi ongelma, mikä mulla on niinku läskinä queer-naisena, niin on se, että kun homot ja niinku biseksuaalit ja niinku kaikki ylipäätään sen vähemmistön niinku jäsenet, ne kuvataan mediassa ja somessakin yleensä näkee ainoastaan niitä semmosia hoikkia ja androkyynejä, semmosia vähän niinku butch-tyyppisiä naisia. Tai sitten niitä semmosia täydellisiä eloveena-tyttöjä, jotka on semmosia supernaisellisia lesboja. Apua, mitäs mulla oli sitten tarkoitus sanoa? Niin se jotenkin vähän silleen kuumotti mua, että sitten kun mä aloin taas seurustelemaan, tai niinku, sitten kun mä aloin taas deittaamaan, niin että miten mä niinku ilmaisisin itseäni ja miten niinku muut nämä homoyhteisön jäsenet näkee mut, että näkeekö ne mut niinku ns. Kunnollisena homona, koska mä oon niinku niittenkin kauneusihanteitten niinku vastainen. Ja mä oon kuullut, että tosi monilla siis niinku läskeillä homoilla on se ongelma, että koska niinku ulkonäkö tuntuu olevan myös homoyhteisöissä tosi iso juttu ja täytyy niinku
ns. Täyttää tietyt kriteerit ennen kuin sä oot kunnollinen. Niin se parin etsintä on niinku vielä enemmän vaikeeta. Mutta nyt siis olen parisuhteessa. Me ollaan oltu mun nykyisen poikaystävän kanssa vuosi yhdessä. Ja ei, mä en ole kääntynyt heteroksi, vaan satun nyt vaan olemaan miehen kanssa. Sitten kun läskillä on parisuhde, niin usein oletetaan, että se on jotenkin niinku unelmien täyttymys. Ja hirveästi on semmosia niinku nettiartikkeleita tai jopa viime kesänä oli semmonen radio-ohjelmakin, missä oli, että 10 asiaa, miksi on ihanampaa deittailla läskiä tyttöä. Ja tosi iso osa niistä niinku, asioista, mitä nähdään niinku, positiivisina juttuina läskien deittailusta, on se, että ne tietää olevansa jotenkin niinku, huono sijoitus ja että se toinen niinku, kumppani ottaa siinä takkiinsa jotenkin, kun ne alkaa deittaamaan sitä läskiä. Niin, että nämä läskit sitten kokee olevansa jotenkin velkaa sille kumppanillensa ja sen takia esimerkiksi niin kuin sietää ihan hirveätä kohtelua ja esimerkiksi niin kuin sitten hemmottelee tai tekee palveluksia esimerkiksi seksuaalisesti niin kuin sille toiselle kumppanille helpommin. Ei helvetti, ei. Varsinkin siis heterotyyppisissä parisuhteissa, siinä missä on niinku mies ja nainen, niin naiset varsinkin, please, vaatikaa niinku siltä teidän kumppaniltanne. Ihan peruskäytöstavatkin on hirveän kiven alla nykyään. Te ansaitsette sen, että se ihminen niinku on teille mukava ja sen ihmisen kuuluu haluta kaikkea hyvää teille. Sen ei ole tarkoitus olla niinku huonontamassa teidän elämänlaatua, vaan päinvastoin sen parisuhteen pitäisi parantaa teidän elämänlaatua. Ja jos niin ei ole, niin on erittäin hyvä hetki tarkastella sitä parisuhdetta ja miettiä, että onko se nyt ihan oikea vaihtoehto teille. Koska let's face it, parisuhde ei ole mikään saavutus. Sä et tarvitse parisuhdetta ollaksesi hyvä ihminen. Sä et ole mitenkään epäonnistunut ihmisenä, jos sä et ole parisuhteessa. Ja monille sinkkuna olo on paljon niin kuin vapauttavampaa ja paljon terveellisempää kuin parisuhteessa olo. Mä itse esimerkiksi olen tosi onnellinen, että mä pidin semmoisen niin kuin vuoden tauon siinä, kun mä erosin mun eksestä ennen tätä niin kuin uutta deittailua. Ei Limppu. Limppukin on samaa mieltä. Kulta rakas, meni pois! Läskit ei ole mitenkään velvollisia olemaan polvillaan kiitollisina siitä, että niille ollaan niinku, kilttejä ja niiden kanssa jaksetaan niinku, olla parisuhteessa ja että niille ollaan peruskohtelijoita ja niillä on perus niinku, kunnioitusta toista ihmistä kohtaan. Siis ei. Nimenomaan ei. Mä yritän nyt pysyä poissa kaikista seksiaiheista tällä videolla, koska se tulee sitten myöhemmin ihan omana sektionansa, joten pidetään tätä silleen PG-13. Kyllä mä ymmärrän, että esimerkiksi seksi voi kärsiä läskin ihmisen kanssa, koska yksinkertaisesti fysiikka vaan ei välttämättä taivu kaikkeen semmoiseen, mitä laihana voi tehdä. Mutta sekin on taas kommunikaatio-ongelma lähinnä. Jos se ihminen on sitä mieltä, että sä oot sen arvoinen, niin se saa kyllä parisuhteen toimimaan. Kyllä se saa sen toimimaan, jos se vaan haluaa. Niin hirveältä kuin se kuulostaakin, niin läskinä kannattaa henkisesti valmistautua siihen, että sun parisuhteessa kyseenalaistetaan aika usein. Meiltä usein tullaan kysymään, että miten Henri esimerkiksi jaksaa mua, miten se pärjää mun kanssa. Tai sitten, että toiselle osapuolelle tullaan silleen, että kyllä sä pystyt parempaan. Mulle sanotaan usein, että onpa mä onnekas, kun mä oon niin löytänyt tommosen miehen, joka niinku hyväksyy mut. Ihan kun se olisi joku helvetinmoinen saavutus, että voi että, sä oot löytänyt ihmisen, joka ei niinku täydellisesti halveksu sua, eikä pidä sua kuvottavana. Läskit ihmiset on ihania kumppaneita ja paskoja kumppaneita ihan siinä, missä kaikki muutkin. Hyvän parisuhteen perustana on kommunikaatio ihan niin kaikissa parisuhteissa, ei pelkästään niinku läskien kanssa seurustellessa, vaan ihan kaikkien kanssa. Ja jos sun toinen kumppanis on läski ja sä rakastat sitä, niin kudos for you. Ja jos teillä on jotain ongelmia, niin yritä miettiä, että johtuuko se oikeasti siitä, että se ihminen on läski, vai onko se ihan jossain muussa se ongelma. Mä toivon kaikille ihanaa ystävänpäivää, niille ketkä ootte parisuhteessa tai parisuhteissa, niin tehkää kumppaneittenne kanssa jotain kivaa ja olkaa toisillenne ihania. Ja teille, ketkä ootte sinkkuja, niin tehkää ittenne kanssa jotain kivaa.
tai niin kuin suomalaisittain ystävänpäivään kuuluu, tehkää ystävienne kanssa jotain kivaa. Kiitos, että katsoitte. Toivottavasti nähdään pian. Moi moi!